No niin, moikka kaikille ja tervetuloa pelien paria, tai siis nuuskamuikkuspeliä taas tossa ja jatkamme tässä ja tän tonne pelaamaan ja Hattivattien saarelle nyt sitten, niin niin on Massu muuten laittanutkaan itteni tonne. Noin. No niin, mä en oo pelannutkaan tässä. Noin. No, eli olemme täällä nyt sitten. Muumipeikko, missä sinä olet? Aipa kaksi päätä yhteen voi. Mun papan vene. Hurjon vene menetty. Hoidan asian kunhan olen löytänyt muumipeikon. Sinun pistettävä asiat tärkeysjärjestykseen. Lunastat aarteen itsellesi ennen sen tylsimyksen etsintää. Veneestä puuttuu purje. Tarvitsen sen päästäkseni saarelta. Joo. Tää on kato joo. Se paluureitti tuolla joo. Vähän tullaan kato tuolta sitten. Oi. Huhujen mukaan täällä jossain on merirosvolaiva. Osaisipa käyttää ja niin, että saisi niin tätä ei näe nyt sitten tietenkään, kun tää on. Joo, no. Joo, sitä ei nyt pysty kattoon tässä, kun laivan hylky, mutta purje vaikuttaa ehyeen. Joo. Eli tätä ei pysty kattoon. Mä oon ton kyllä nähnyt. Steam Deckillähän toi toimii ihan moitteetta tää peli, että se eli Linux-jakeluissakin on pieniä eroja on kyllä, että taas pitäis käy tuolla ylhäällä kuitenkin aika. Joo. Joo, täällä on vain mitään muuta kuin nää espat täältä ja hakemassa vaan pois.
Ai niin on. Aari on pian minun. Niin tänne ei pysty hyppäämään mistään. Niin täältä vissiin joo. Jäätiin jumiin vähän. Ärsyntyy sinä muuten mitenkään. Ei, ne vaan väistelee siinä. Jaha, pelkäätkö kastella jalkasi, tyypillinen maarikrapu. Kokeile ylittää tynnyreiden avulla. Joo, me osittain vähän tehtiinkin sitä hommaa tässä jo. Hei, mikäs täällä on? Mun papa mestariteossa. Niin joo. Äkkiä tänne toiseen pakkaan. Niitä oli 3 muistaakseni, oliko näitä. Työnnetään takaisin. Nyt ei vissiin ollut muistaakseni. Oliko niitä 3? Vähän skipataan nyt toisaalta vähän tässä näitä juttuja. Mut se ei haittaa. Oho, mitä mä painelen täällä? X. Tosta. Aina mä olen vähän väärällä nappulla. Mä en tiedä mistä mä niinku menin nyt sitten. Okei. Ja sit tonne ylös. Niin tästäkään me ei saada mitään, kun toikin on joku tämmönen intro-juttu. No introt täytyy melkein, niitä passa oikeastaan. On täällä vielä näitä tynnyreitä, joo. Muistin nyt ihan omiani. Mä en tiedä mitä mä tein tässä niinku poikkeusta. Otas nytten. Nyt mä tiedän mitä se on tuossa se tynnyri, joo. Tulee eri reittiä toi tynnyri. Otas nyt. Tänne ei vissiin päässyt. Joo, ei täällä ei oo mitään. Tuolta täytyis varmaan se reitti jostain. No niin, tää hienosti tehty. Muutama vuosi vielä, niin sinusta saisi ehkä kelvo merirosvon. Tehtävä suoritettu, kelluvat tynnyrit.
Me saatiin samalla tänne yksi uusi reittikin auki. Mä oon yrittänyt kivillä tätä muuten aikaisemmin. Joo. Pyydän hattivatti tarvitsevat apuasi. Suoritan jo eräänlaista tehtävää, etsin ystävääni Mummipeikko. Sanotko Mummipeikko? Hän oli juuri täällä auttamassa minua. Ei tainnut kuitenkaan onnistua. En nähnyt häntä sen jälkeen. Minne hän meni? Puistoon taivuttelemaan puistonvartijaa antamaan ilmapuntarin takaisin. Ilmapuntarinko? En ymmärrä mitään. Yritä pysyä perässä. Puistonvartija on rakentanut kamalan puiston keskelle hattivattien aluetta. Lukiten heidät pyhän ilmapuntarinsa sisälle heidän toteeminsa, heidän arkkumaiseneensä. Siitä on kulunut jo tovi, hinkä Mummipeikko on palannut. Jotain käynyt tapahtunut. Mummipeikko, tulen hakemaan sinut. Ja ilman puntari myös. No jännä, että toi... No niin, ja nyt me ollaan tässä. Niin toi kattoo, että niin tuhmuuksia, niin tämähän sopisi hyvin. Oivallinen merirosvo. Ai niin joo. Pöliä nukkuu nyt sitten. Oppista keikko. Toi tulee... Ja. Okei, ei sen pidemmälle osu toi varjo. Onneksi se sen verran tilaa tuolla. Joo, tässä on aika hyvä. Tässä me joudutaan tekemään se harhautushomma sitten. Huhhuh. Otas nyt. Jaha. Tässä täällä nyt on. Ai toikin saadaan nukkumaan. Höp. Jäädään kiinni muuta.
hyvää yötä. Niin joo, tää pitää sen takia siirtää tohon. Eräänharhautus tuo. Noin. Ootas nyt, oliks täällä mitään semmoista? Noin. Semmoinen 5 kappaletta näitäkin on. Eri hirviö. Terve, kuinka voit? Häkin vankina tässä, kiitos kysymästä. Aivan kuten muutkin eläimet täällä. Voinko auttaa mitenkään? No, puiston poistaminen ja minun vapauttamiseni olisivat hyvä alku. Olen nähnyt heidän piilottavan esineitä noiden kammalien patsaiden alla. Minulla on tunne, että niiden on oltava tärkeitä. Okei. Ootas nyt. Tää piti viedä jonnekin. Eli... Muistaakseni tällä joku häkkiin päästiin tällä. Niin se ei soita, kun se täytyy se avain melkein. Ja kun se täytyy... No älä nyt! Eikö se... Ei kun mulla on väärä soitti. Ilmanko se ei mene nukkumaan. Noniin. Nyt nopeasti se avain. Mihinkäs mä en pitäisi sen kanssa sitten? Onneksi mulla näitä reittejä täällä muualla auki. Tänne. Jes. Löytyy. Oho, mitäs tää? Tuon täytyy olla hattivattien ilmapuntari. Lasin pirtaleiden merkkiä kamppailusta. Jos puiston vartijan koskenut yhteenkään, karkaa muun peikon karvamattomassa. Niin tätä. No niin, ja se taas se puki. Nuuska Muikkunen poistaa puiston nytten tässä. Noin. En voi mennä tuota kauemmas. Liian paljon hattivatteja. Okei.
Kattivatit saivat ilmapuntarinsa takaisin vihdoinkin. Ota tämä rumpu kiitollisuutena osoituksena siitä. Voi olla apua paikallisten eläinten kanssa. Kiitos, olenkin itse asiassa etsinyt sellaista. No niin, eli uusi esine meillä on nyt se rumpu. Ei kun mistä se? Joo, meillä on rumpu nytten täällä me. Joo. Mitäs tämä tietää? Toivottavasti voit nyt paremmin. Tunnen sinut. Te kaikki näytätte niin samanlaisilta. Ei sillä ole väliä. Nauti vapaudestasi. Sinä myös. Merihirviö. Ja se on mukava merihirviö. No niin, ja tästä on heti niinku hyötyä tästä mennä. Ei rummusta. Täällä on Muumilaaksosakin sitten hyötyä tälle kanssa sitten käyttöä. Mä tiedän vasta vähän pelaamme nyt se kerralla kuitenkin. Otas nyt. Joo, työnnetään se tonne. Hyppääs nyt sinne. No niin. Joo, Muumipekko. Joo, tässä Muumipekko nyt sitten viedään Muumilaaksoon vangittuna. Nuuskamuikkunen, auta minua. Itse. Niin. Valtuuttaminen vie sinut takaisin Muumilaaksoon vangittavaksi. Näetkö tuon? Kyllä, puistonvartija pidätti Muumipeikon rukan. Ei sitä, merirosvolaivani. Merirosvo höpötys saa riittää. Minun on lähdettävä Muumipeikon perään jotenkin. Aivan. Muumipapan vene ei kuitenkaan liiku minnekään ilman purjetta. Onneksi tuossa merirosvolaivassa on oikein hyvä purje. Ja luultavasti oikein hyvä aare, joten miten jos työskentelisi yhdessä? Jaha, tää vähän miettii, että se... Uusi tehtävä. Purje. Tuo näyttää raskaalta. Minä olen tämän operaation aivot. Sinun on tarkoitus olla muskelit. Katsotaanpa, löytyisimmekö apua. Ehkä voisi etsiä tästä pikkuroista luolasta. Hoidos olen muutenkin liian Okei, se Montas mette? Kartan 2. 2 tämmöistä pikkutyyppiä siihen. Löytyykö niitä muualta sitten? Olis niitä missään täällä? Tuolla joo. Me tarvitaan kivi jostain nyt. Olis niitä kiviä jossain täällä?
Ei oo kiviä nyt. Me tultiin täältä vissiin jo. Eli tänne. Täältä löytyi kiviä. Riittäisiköhän yksi? No. Ei siihen, kun tuonne veteen se piti nyt ohjata. Okei, ei riittänyt. Joo. Oi, on raskas kivi. Joi. Aina tosta P:stä on painamassa jostain syystä. Oi, täällä on silmiä. Me tonne tarvitaan kivi. Tää ei pysty hyppäämään noin korkealle. Pidä. Tuut sieltä. Pikkumen. Joo, tulee. Oi, siellä laiva menee. Tänäkin tarvitaan noita. Niin, tarvitaan tähän joo. Niin pikkumyy pitää saada tänne. Noin. Ei hetkinen. Elikkä, no. Niin tänne joo. Täältä löytyy toinen. Ei, hyppääs nyt. Noniin. Löytyykö haluavat osansa? Se otetaankin sinun osuutesi.
Mitäs tää meinaa nyt? Niin. Niin joo, tähän tuli tämmönen reitti sitten. Aina tuon A meinaa painaa väärästä paikkaa. Joo, tää on ihan erilainen kuin... No huomattavasti helpompi pelata tää. Mentiin vaikeamman kautta ylipäätänsäkin. Miten mikenkä tää? Eli me tarvitaan taas jostain ihme. Aha. Joo, tarvitaan jostain taas tommosia. Täältä jo löytyy. Löytyy lisää näitä. Tänne joo. Muistanko reitin nyt oikein? Joo. Eli tähänkin tarvitaan. Olisikohan täältä paikkoja kanssa sitten? Paitsi, joo. Voidaan nyt mennä pois. Ei ollut täällä mitään. Hetkinen. Ja tuolta ei löydy mitään. Sehän se yksi ötökkä sitten olisi. On tänne joku... Todennäköisesti pitäisi täällä... Joo, nyt löytyy. Kilppari on nyt meillä. Milloin se menee nukkumaan sitten, kun No niin. Sitten... Hioi! Siinä on kyllä painava kivi. Noin. Noin. Tuliskohan tää tänne kuitenkin. Niin me tarvitaan tohon tynnyri vissiin. Jos muistelisin oikein. Jostain. Niin tohon täytyy tiputtaa alas tuolta. Noin. No niin, hyppäs. Täällä jo, nyt mä tajun. Tarvitaan sammakolle tämä tynnyri. Joo, meidän pitää vissiin mennä, joo. Joo, tänne on kivilläkin pääsee, näitä vaihtoehtojakin on, mutta
Ehkä se niinku se helpoin. No niin, nyt se suostui hyppäämään. Sillä ei ole mitään minnekään hypätä. No niin, merirosvoluola. Yhdystä se vaihtaa tuota soitinta. Katso, ahra on luultavasti sisällä. Löytäjä saa pitää, hoidi muutenkin kaiken itse. Ole varovainen. Tuo ei kuulosta hyvältä. Pysy paikallisesti, tulossa ollaan. Jos etät minut kuolemaan, otan aarten itselleni palaat mun kummittelemaan sinulle haamuna. Jaha, lepakko. Joo, tää oli se, mistä aikaisemmin puhuin, että tätä Lumilaaksossa oli vastaava luolasto, joka oli vähän lyhyempi. Okei, joo, se on tonne, mennään sitten. Just täällä alareittiä, joo. Kummallisia sieniä. Tuntuu vaan, että niissä saa koko ajan. No niin, tästäkin. Jaha. Ei, hyppäs sinne ylös nyt vaan. Joo, näistä saa espaa. Tää kävely kyllä kiva. Toivottavasti pikkumyy on kunnossa. Tultiin ulos. Vähäksi aikaa. Noin. Niin joo, täällä oli tämä. Noin. Joo, tämähän ei hyppää tonne veteen, että sitten tohon. Ja kaukaa se niinku ottaa tän jo. Okei, no mitäs tuossa alhaalla vielä? Tuo näyttäisi jatkojutulta, mutta joo, on joo. Joo. Ahaa, Pumipapan
Mestariteos. Me varmaan päästään toista reittiä. Oho, se hyppäsi tuossa vähän ylitti, joo. Ja mulla on se lisäosa tosiaan, tämän pelihän mulla on kans olemassa. Niin se on tällä puolella, joo. Okei, mutta tänne ei pääse, että tulla pois. Tää on jännästä. Uskomuikkunen seisoo tossa jo. Se on siinä jo. Nyt päästään tälle puolelle, joo. Se kävis niin, ja toi on tuo ylhäällä oleva juttu, joo. Tonne ei pääsekään. Nyt tapahtui hirveyksiä. Voi tavan olevani jumi. Se on vaikuttanut olevan jumissani. No niin. Olipa yllätys. Kyllä pikkumyyn täytyy tulla pelastamaan. Pikkumyy avasi meille nyt tikkaat sitten. Ei kun niin tosta. Kiitos. Minä arvostan tuota. Näetkö, se ei ollut niin vaikeaa, eihän? Eläpä rupea tunteilemaan siinä, tai kadun, ettet jättänyt sinua tonne alas. Jaha, täällä on pientä lintujakin. Jaha. Siinä se on. Voi ihana aarre. Jaha, paitsi pieni puki. Se on. Tyhjä pelkkä viesti. Aarre on takavarikoitu. Puistonvartija. Joo, eli siellä ei ollut mitään täällä. Siellä oli vaan tämmönen tyhjä viesti, mikä se on joku. Pahoittelut näistä, että näitä introt ei valitettavasti näy. Tos nytten. Joo. Kerran inspiroitta pääset uusille alueille ja voit voittaa uusille... Noniin. Merirosvolaiva ja sen purje on eheä. Aha. Voi, onpa kiva, kun toiveisi toteutui pö.
Noin ikään palataan Muumipapan veneelle. Oi se puiston vartija saa tutta vielä. Uusi purje. Joo, tän on semmoinen 2 tuntia mennyt monesti normaalisti tähän koko juttuun. Ja me tarvitaan vissiin kiviä johonkin. Ilmeisesti jotain arvelisin. Joo. Yhdellä vissiin päästiin, joo. Jaha. Käydään tuolla ylhäällä. No ja tällä on jotain. Ribanonda. Tästä. Hei siellä, kuinka voit? Niin, voi aivan upeasti, kuten aina. Kuinkas nyt muutenkaan, kun tiedän sisimmässäni, että olen kaiken kaunein olento. Itsevarmuuttasi on ihaltavaa. Maailmassa ei varmasti ole mitään, mitä viettäisi vertoja kauneudelle. Niinkö, eikö mitään? Anna mennä, yritäpä löytää jotain, mikä vastasi viehätystäni. Minäpä yritän. Uusi tehtävä, jotain kaunista. Sinne. Onks täällä? Olikohan se täällä sitten? Joo. Joo. No hyppääpä nyt. Rappuset on siinä kylläkin. Kävisikö tämä? Vau. Tämä on kaunein koskaan näkemäni asia. Kyllä se onkin kovin kaunis peili. Ei. Peilikuvani tietenkin. Jos sinua ei haittaisi, haluaisin ihailla siitä hetken rauhassa. Hyvä on. Näkemiin sitten. Tehtävä suoritettu. Tuolta tultiin joo. Se reitti täytyy olla täällä sitten joo. No niin, mun papan veneellä olemme nyt sitten. Sattuipa sopivasti valmiina läksyttämään puistonvartijaa. Voi kyllä, lähdetään täältä aarettomasta suojasta. Tehtävä suoritettu purjehdis taas. Bravo. No, nyt meistä valitettavasti tullaan näkemään tätä. No, valitettavasti taas tää puki. No niin, olemme saanut Muumilaaksoa, mutta olisikohan mun vilkasta tossa, että oliks meillä niin se oli ei kun joo, no taas tuolta joo. Joo, meillä on aika se maika tossa mennytkin joo. Tämänkertainen tässä, jatkamme sitten ensi kerralla taas tämän peluun kanssa ja jos tästä taas tuolta näin ja hetkinen, no niin, elikkä joo, vähän meille
tuli taas tää perinteinen juttu tänne. Joo. Joo. Eli tämänkertainen tässä. Tultiin nyt taas pelattua tuo Hattipattien saari. Ja jatkamme sitten Mumilaaksossa. Sillä on muutamia siinä sivutehtävät. Tullaan sivutehtävät tuossa varmaan tekemään. Meillä on tuossa tuo Bisonirotta esimerkiksi. Tai ei Bison, niin on Bisonirotta joo. Siinä välitehtävät, ne täytyy siinä hoitaa, niin teemme varmaan sitten pari muuta tuommoista, niin sitten varsinaisen tehtävän pariin. Näin. Mutta tämä kerran tässä ja se on taas sitten seuraavan perjantaihin ja se on moi.